Se voi olla tää lohko. Ei ole ikinä ennen avattu ja sit tohon vaan on toi hitsattu. Ja toi on ollut näppärä 13-vuotiaana. Mä en ymmärrä miten mä oon ton kympin tonne saanut, mutta ei sitä ainakaan kympillä pois saa. Niin toi tiukka. Mä en tiedä mitä mä oon tehnyt, mutta... Tuo on aika... Noi pultit on ihan siistit tommo. Ei oo varmaan... Toi on hyvä toi tremeli tai toi... Sain sillä ton pois ja tuossa on alkuperäinen tilalle tuo kuusijokolla. Onko alkuperäinen toi? Siinä olisi nyt varaa valita Rito tai toi DMP. Ja. Niin, et onks tää on 3-levyinen tämä? Toi on paljon matalampi toi. Tässä joku on käyttänyt tätä 2 levyllä tätä. Niin ja verin sen tosta ihan juuresta poikki tän. Niin mä en tiedä jos siihen sais portit vielä tohon joskus. Sitten tosta laittaa toi ja ei siinä ihmeellisempiä sitten.